Katso tuolla ylhäällä taivaalla. Onko se lintu? Onko se lentokone? Sehän on teräsmies. Magneettinen kaukoputki. Luotiakin nopeampi. Veturiakin väkevämpi. Hän pystyy hyppäämään korkeammankin tornin huipulle yhdellä ainoalla loikalla. Tämä hämmästyttävä muukalainen Kryptonin planeetalta. Tämä teräksinen mies. Teräsmies. Suunnattoman vahva teräsmies käy loputonta kamppailuaan totuuden ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Hyväkäytöksiseksi ja rauhalliseksi lehtimieksi Clark Kentiksi naamioituneena. Mitä mieltä olette tuosta professorin esityksestä? Minusta se on edelleen hyvin vaarallista puuhaa. Toivottavasti siitä ei seuraa mitään pahaa. Magneettinen kaukoputki saattoi kaupungin vaaraan. Astronomiset kokeet lopetettava, sanoo pormestari. Ja minä ymmärrän, että kansalaisten turvallisuus on teille hyvin tärkeä asia, kenties jopa yhtä tärkeä kuin kunnianhimoiset kokeeni ovat minulle. Mutta vaatimuksenne siitä, että lopettaisin kokeeni, joita olen suunnitellut ja joista olen haaveillut jo 30 vuotta, on naurettava. Tänä yönä unelmastani tulee totta. Tuhansien kilometrien päässä oleva kometta on oleva minun leikkikaluni. Tuon sen ulottuvilleni ja sitten tarkasteltua niistä lähemmin lähetän sen takaisin avaruuteen. Leikki luonnon kustannuksella vaarantaa ihmishenkiä. Tiedän, mutta ihmishenkien menetyksen uhallakin minä aion jatkaa koettani. Varoitan teitä, olemme valmiita estämään teidän kokeenne. Ja minä varoitan teitä, konstaapeli. Uskaltakaapa sekaantua kokeeseen ja pysähtykää! Kuulkaas nyt te intoilijat, se virta, ilman sitä virtaa en pysty hallitsemaan komettaa. Maan vetovoima vetää sitä ja se tulee murskautumaan maahan hetkenä minä hyvänsä. Lopettakaa, kuuletteko te? Päätoimittaja, haloo. Pomo, kaikki ovat paineet. Tilanne on riistäytynyt hallinnasta. Lois! Lois, mitä tapahtui? Lois! Katso! Katso!
oletko sinä kunnossa? Olen, ainakin toistaiseksi. Neiti Lane, kontrollivipu! Teräsmies, sinä olit suurenmoinen. Olitte itsekin kyllä melko häikäisevä. Oi, mistä sinä siihen ilmestyit? Teräsmiehen temppuja.